Tili toimii. Se toimii kerrassaan hyvin. Siinä ei ole ollut enää mitään probleemaa. Käyntiin lähtö ja pystyy sahaamaan ja mikään paikka ei jäävä. Ainut oli se kaasarin kiehuminen, mutta se johtui siitä, kun mä olin teippailu kaikki ilmaotot sitä umpeen. Nyt kun ne ilmaotot aukas taas ja on se ressu päällä, niin pelloa. Mutta tässä on sitten Husqvarnan 545FX autotune, josta on ruvennut tehot vähän hiipumaan. Eikä tää ota kunnolla kierroksia. Ilmaputsari on ihan ok, kaikki rinsselit, ranssellit ok, mutta tää ei avo kaasuläppää juuri ollenkaan. Ja nähdään sitten, että minkä takia tämä kaasu on ylipäätäänkin niin jähmeen verrattuna tähän rivivitosseen. Eli kaasu kun painaa, niin tämän kyllä tuntee, että täällä on hirveä välys. Ihan niin kuin vaijeri olisi venynyt niin kuin äärettömiä määriä. Että se pikkusen vahipaa se siihen. Niin tässä on semmoinen kiristysmahdollisuus tässä täällä kaasarin puolella. Tällä sahalla on nyt sahattu. Olikohan se reilu vuosi? Siinä rupeaa olemaan sen merkki, että on sahattu. Rupeaa tämä kulumaan. Se onhan tuo sen näköinen, että kyllä sillä muutama puu on katkottu. Kurkataanpa tänne sylinteriin, miltä tämä näyttää. Näkisikö sitä täältä? Minäpäs laitan tuon valon. Vähän tuo tänne alareuna on ruvennut kulumaan, mutta oikein hyvän näköinen on. Katsotaanpas vielä tämä sytytystulpa väri. Tätä ei ole hetkeen katsottu. On eikään kertaakaan vaihtu. Mutta se väri minua kiinnostaa. Minkä värinen se on? Se pitäisi olla semmoinen niinku kermakahvivärinen. Ja vaikka nuo rivivitoset säättäkin oikein laihalle, tai niinku muiden mielestä, niin tulupan väri. Tätä myös seurataan. Jos se on ihan valakkeen, niin silloin se käy aivan liian laihalla. Jos musta, silloin se käy ihan liian rikkaalla. Oikea väri on semmoinen kermakahvivärinen. Katsotaan, osaako tämä autotune säätää minkälaiseksi. Ei herran jumala. Oho. Oho. Eli vaihtakkeen sytytystulupat hyvissä ajoin. Sytytystulppa pitää vaihtaa, jos tila oikeasti saho. Mutta tämä väri yllätti, että vaikka tämä saha säätää itse itsensä, niin ei tämä ole sen värinen tulppa kuitenkaan, mitenkä me itse sijaitettaisiin nämä sahat. Siinä. Ja siihen on tullut tuota nokkea. Aika paljon. Eli tämä, jos tästä nyt irtoisi kesken sahauksen. Voisi katsoa rasaati. Niin se voisi olla moottorituho. Eli tässä olisi oikein hyvä tulupan väri. Tämä on vanhemman mallin 545 Huskista. Eli semmosesta, missä pystyy itse säätämään tuota kaasaria, seoksia. Tämä olisi se tavoiteltu väri. Eli tässä on tämä naila, mitä pystyy kiristämään. Ja ilmeisesti joo, kyllä. Tuolla näkyy tuo
kuusiokolopultti. Eli sitä pystyy kiristämään, kunhan vaan käyttää tämä pialiskopan pois. Tuosta tuo avain. Ja tähdätään se sinne paikalleen. Kylläpä se. Siihen se passaa. Eli tässä on tämä kuusiokolopultti. Se on likainen, mutta siinä on kuusiokolopultti. Ja tätä ei oikein sille lukita millään. Niin se voi ajan kanssa vähän kiristyä. Nyt kun sitä avataan, niin huomataan, että tuo nailoni lähtee nousemaan. Ja tällä tavoin suohan sitten sitä vajieria kiristettyä. Nyt avautuu tuo ilmaläppäkin. Sitä ei passaa liikaa kiristää, koska tätä pystyy kiristämään niinkin paljon, että se tyhjäkäynti muuttuu. Onkohan mä kiristänä liikaa sitä? Otetaanpa. Joo. Ja mun pitää vähän sitten löysyttää tätä vajeria, eli kiristää. Nostetaan kaasuläppää. Nyt minä kiristän. Voi se löystyy. Kun niitä laipanvaihtokilpailuita tässä moottorisahassa, tai moottorisahauksen kilpailuissa, niin pitäisi, tai jos ja kun joskus, no en usko, että tullut, mutta jos tulisi semmoinen raivaussaha kilpailu, niin siinä pitäisi olla, että puraa ja kasaa Husqvarnan kaasukahva ja nimenomaan se lämpökahvaversio. Näyttää herkästi tehdä sen, että tuntuu, että ne on nyt siellä. Mutta sitten jää joku lämpövastuksen piuha johonkin väliin. Ja sitten se ottaa maihin. Eli lämpökahva ei toimi, eikä saha sammu. Sammutin napista. Ja aseöljyllä rasvalle hyväksi. Nihkeästi siis liikkuu. Sitten toinen seikka, minkä takia tuntuu välillä, että... Tai jos on paljon sahattu huski, että sitä kaasua pitää painaa todella paljon, että se lähtee kiihtymään. Niin syy voi olla sitten näissä tangoissa. Hyvin paljon on kulunut. Niin tätä tappia, tämä on niinku irtonainen täällä. Eli se on liimalla täällä sisällä. Niin tämän tapin pystyy kientämään toisinpäin, niin kuin minä nyt tein. Ja nyt siihen tuli tuossa tuo hyvä pinta. Eli nyt tuo kulumaosa, tai mikä on kulunut, niin se on tällä toisella puolella. Ja sama homma tässä. Tämän tapin kun kääntää vaan toisinpäin, niin sitten on ehjät vasteet. Nyt se on paikalleen hyvin toimii ja sitähän varten, rasvaamista varten tämä huoltoluukku on niin sanotusti, niin sieltä pääsee rasvailemaan näitä liikkuvia osia. Siihen on tämän tehtävä. No siinä sen verran. Auto aina tommosen pienen pullon, 2-tahtiöljyä. Tätä 2-tahtiöljyä männöä. Niin ostetaan aina tommonen isompi tonkka kerralla. Tällä nämä sahat on toiminut aika hyvin. Ja tälläkin on sahattu tällä tiliöljyllä. On ihan laadukasta tavaraa. Ja hintalaatu suhteeltaan on aika hyvä. Tää ei paljon tää viien tokka maksa. Joo, nyt on se auton setti valmis. Hyvä. Sitä se tuohon niin muistaa. Mutta ei mitään, minä jään tähän kassailemaan tämä saha huomenna. Huomenna on perjantai ja sahalla ihan normaalisti.
näitä mehtätöitä kumissiin. Tuommoisen lumen aikaa on ihan mukava tehdä. Oikeanlaiset vehkeet kun on päällä. Ja tarvittaessa vaihtaa aina kuivat kamppeet päälle. Tuo puuterilumi, se ei haittaa etenemistä sahulta silleen. Mutta sitten kun siihen tulloo se kohva. Ja varsinkin jos se ei kanna sitten sitä lumikenkää, niin se ei ole hiastaa. Mutta se on asennoiduttava sille, että sitä pinta-alloa ei voin tule niin paljon mitä kesällä. No sehän rupesi toimimaan hyvin. Nyt se lähtee käyntiin ihan kakkosella, kolmosella. Mutta sitten tämä terä. Minä tätä vähän työsti. Tämä on se strandi, tuplahammas. Niin tämmönen olisi ihan ok. Tuo kuluma tuossa. Se on vähän kiveä osunut, niin siitä on tätä sivua näköjään otettu lattaviilalla. Mutta kyllä tämä nyt pitäisi purra ja sitten mä otin tätä alahammastakin. Tämän näköinen oli tämä. Hetkinen, olinko mä tämän ottanut? Oon ottanut. Joo, tämä on terotettu tuo. Se on ok. Tämä on tällä 5,5 millin viilalla nyt tehty. Sahuri käyttää 5,5. Tämäkin on tehty, mutta tässä oli tämä alakuperäinen. Aika rankka kulma on tässä. Todella rankka. Oho. Syvyys on kyllä poikkeuksellisen hyvä. Yllättävän hyvä. Tämä kulma on kyllä aikamoinen. Ja tässä terässä ei ollut harjoitusta yhtään. Niin nyt siinä on. Tämä oli harjoitettu sillä viilan ohjaimella, missä on se harjoitusrauta mukana. Sillä ei saa tätä terää kunnolla harjoitettua. Minä harjoitin sen tällä ainoalla oikealla harjoitustyökalulla. Tämän näköinen. Tällä pystyy vientämään tarpeeksi voimakkaasti. Sua on jopa liikaukin harjoitusta. Mäpäs lähden työstämään vielä tätä terreeni. Ei siinä kuin enää muutama hammas, mitä pitää viilata. Terottua. Se soi.